Torstai-iltaa itse kullekin tasapuolisesti. Joo, siinä on pari hodaria. Ajattelin pientä tuunausta, ei nyt mitään järin erikoista, mutta pientä kumminkin. Juustoa, Texas-peteä, herkkumaan voileipäkurkkuja ja tällä lailla. Ruokajuomaksi sininen. Kyllä, tästähän tämä alkaa ruveta kerstain iltapalaa valaamistummaan. Eihän nämä nyt kovin kummoisesti todellakaan ole tuunattuja, mutta pikkuisen kumminkin. Siitäpä sitten Texas-peteä vielä. Siellä on sitten sinistä, ei ole mustaa. Tolla lailla. Ihan sitä meni nyt silleen kohtuullisesti. On sen verran hyvä soosi, että sitä saa kyllä ollakin. Tämmöiset pikkuisen tuunatut hodarit plus sininen torstain iltapalaksi. Vaikka ei olekaan tämän kummemmin tuunottuja, niin ihan jees. Kyllä nämä nyt tulee syötyä varmaankin. Kyllä. Tykkääkös tubettajat sinisestä? Niin, kenellä ikää riittää tykätä ja maistella. Kyllä toimii. Laittakaapas muuten kommenttiosioon, mikä on lempiruokanne, minkälaisesta safkasta tykkäätte, arvon tubettajat. Ai ai. Onpas sininen ihan juotava olut. Sinnepä se toinen jo hurahti. Toi oli kyllä jo pohjanoteeraus. Mm.
Joo, tämmöinen minimaalinen iltapala tähän torstai-iltaan. Ai, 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 ai. No niin, pikkusen korjaantui tilanne. Eipä tässä tämän kummempaa. Loppuu jutut kesken. En keksi enää, mistä sitä voisi jutella. Näihin sinisiin kuviin ja tunnelmiin. Hyvä iltapala, pikkuinen iltapala oli. Mukavaa torstai-illan jatkoa.